Terve! Six Sigma ja Lean, tämmöinen vastakkainasettelu on näiden välillä aina, että ne on niin kuin eri asioita ja näiden välillä on tämmöistä niin kuin kitkaa, ainakin tässä Suomessa aika paljon. Niin, tai kaikki kehitysmenetelmät. Musta on aivan järjetöntä keskustelua, kuuluuko tämä tähän vai ei. Vaan meidän pitäisi ymmärtää, että kehitysmenetelmillä kehitetään prosesseja. Niillä on olemassa valtava määrä synergeettisiä hyötyjä. On kysymys operaatiotieteellisestä tehdasfysiikasta, on kysymys ongelmanratkaisusta, on kysymys Leanista, on kysymys Six Sigmasta. Nehän tukee. Ja ne tuo vaan erilaisia työkaluja, apuja erilaisiin tilanteisiin. Ihan niin kuin terveydenhuollossa. Mehän tehdään diagnoosi, mikä sinulla on vikana, ja haetaan työkalut avuksi. Eikä niin, kun tässä meidän kehitysihmisten keskustelussa me valitaan työkalu, ja sitten me aletaan tekemään. Aivan järjetöntä keskustelua. Niin, se on vähän samanlainen tyhmä keskustelu kuin se, että alkaako se nyt Antti Päälailta vai tuolta Varpaasta. Niin. Nehän on sama asia. Että Se on kasvanut keskeltä. Alkaa vaan. Joo. Mutta kuitenkin, että se on Kyllä. vähän... Kyllä. Ei siinä oikeasti mitään mieltä sitä keskustelua, että onko nämä eri asioita vai toisiaan vastaan. Kyllä. Jos ymmärtää, että nämä tietysti tukee toisiaan ja tietysti tämä mielen mallin ajattelun lisääminen, niin se nyt on yleensä positiivinen asia. Joo, joskus tuntuu, että ehkä semmoinen tietynlainen tietämättömyys tai kapea katseisuus ajaa tähän vastakkainasetteluun. Mä en näe vastakkainasettelua niissä menetelmissä, vaan niissä on synergia. Enkä halua nostaa itseäni tässä, vaan yleisesti keskustella vaan siitä, että miksi me tehtäisiin niin, että tuo ei kuulu tähän. No, mutta Tämmöisiä murheita. Ei muuta kuin koitetaan ottaa asioista selvää, opitaan erilaisia asioita ja ymmärretään ja haetaan hyötyjä ja synergioita. Vanha sanonta, jos sinulla on vasara, niin kaikki ongelmat näyttää nauloilla. Unohdetaan se. Haetaan paljon erilaisia konsepteja. Morjes! Moi!